Moi taas. Mä arvasin, että sulla tulee mua ikävä. Olisiko sulla sitä bisseä vielä? Ootsä kunnossa? En oo. Mitä kävi? Oikeesti kestä mun veljeä, se on ihan idiootti. Sen pitää aina luulla, että se tietää, mikä mulla on hyväksi, mikä ei. Kuulostaa ihan mun mutsilta. Ootsä tosissas, että sä haluut? No, jos sulla vaan vielä on. Nää on viimeiset, mut kaupasta saa lisää. Toivottavasti kelpaa. No, mä kyllä yleensä hirveesti juo. Vaan pänniin niin paljon, että kelpaa mikä vaan. Onks hyvä? No on, on. Yes. Bileet pystyy. Tää Helsinki on ihan tarpeeksi nähty meistä. Tässä vaan päättää, mihin seuraavaksi lähtisi. No hei, miksi et kuule lähde sinne Norjaan niin kuin suunnittelit? Joonatan taas vielä sen ajatuksen. Sano stop. No enkä sano. Mihin suunta toi on? Ehkä Siperia tai Madagaskar. Katsotaan kompassista. Tiedätkö sä kuule, sä oot ihan samanlainen kuin Joonatan ja Tuukka. Heti kun tulee vähän jotain pikku hässäkkää, niin karkuu vaan. Ja mä jään taas yksin. Mut se kun sä meet vaikka saman tien sinne Siperiaan. Kyllä mä pärjään. Ota iisisti. En mä vielä lähes yhtään mihinkään. Ja mitä niin sun broidis mukaan jätti sinne? Et sä asu sen kanssa? Kuule se jätti mut yksin, kun mutsi on vaan joku. Itse sain selviytyä kaikesta paskasta. Sitten kun Tuukka tuli takas, niin nyt se vaan komentelee mua. Mitä sun vanhemmille oikein kävi? Se nyt oli onnettomuus, ei mitään sen kummempaa. Kuule, korjaa sinä tämä. Käyn nää bileet alalle tässä. Tuu, mä saan tosta himoa. Heidi, herätys. Sun pitäisi lähteä kouluun. No joo, joo. Sulla taas mennä eilen aika myöhään. Mä oot jo nukkumassa, kun sä tulit. Oit jonkun kaverin luona? No, mulla ei oo kavereita. Voi sua sydänsurusta rukkaa. Ehkä sun pitäisi vaan jäädä kotiin nukkumaan. No, eikö kun mä nousen ihan kohta? Ai. No, mä tein sulle aamupala, kun sä tulis syömään. Eiks Heidi ole vieläkään herännyt? Sehän myöhästyy koulusta. Se pitää tänään vapaapäivä. Ja kenen luvalla? Mä löysin tän sen huoneesta. Eikä tainnut olla ainoa, minkä se on juonut. Mitä, onks Heidi ollut ryyppäämässä? No ei mikään ihme sen jälkeen, mitä sä lauat sille Joonatanista. Ai, kaikki onkin nyt yhtäkkiä mun syytä, niinkö? No mitä te nyt oikein möykkäätte täällä? Ihmetellään, mikä tää on. Alahan selittää. No näyttää ihan kaljatölkiltä. Älä viisastele, mitä tää teki sun huoneessa? No varmaan join sen yöllä. Ferikolle sellaiset perseet ja lärvit ja kaiken mahdollisen. Sä oot alaikäinen ja sä tiedät muutenkin, mitä mieltä mä oon ryyppäämisestä. Joo, lässy. Kuule, kypsyin sen verran suhun ja Joonatani, ettei paljon jäänyt vaihtoehtoja. Seuraavan kerran, kun mä käräytän sut juomisesta, niin sä saat pakata kamas ja muuttaa mummon luo. Ja turha testata. Mä oon tosissani. Kato nyt. Sä et pysty edes syömään mitään. Joo, no mitä sitten? Hei, voisiko mennä särkylääkkeitä? Joo, on me varmaan jossain. Et anna sille mitään.
Heidi pitää kärsiä tyhmyytensä seuraukset. No lopetan nyt jo. En todellakaan oikeasti ollut mitenkään megalärvit. Känni on känni, vaikka sä sitä miten kaunistelet. Sä tiedät, mitä alkoholi tekee. Se tuhoaa aivot ja muuttaa käytöksen ihan vieraaksi. Sellainen sä haluat olla. Joku örveltävä zombi, joka saa ainoat kiksit viinasta. Joo, pari bisseä eteen musta vielä mitään looseri-alkkista. Mä oon ihan samaa mieltä. En mä nyt kannusta juomiseen, mutta ei tää nyt niin vaarallista oo. Niin, kato kun kaikki juo joskus viinaa. Ei siinä ole mitään pahaa. No jos se kerran ei oo niin paha asia, niin miksi sulla on noin huono olo? No ehkä siksi, kun sä et taju, kuinka paska fiilis mulla on henkisesti. Ai, tulit säkin pääsää mulle alkoholin vaaroista. En, mä tulin tuomaan sulle tän. Kinkku, pekoni, aurojuustolla. Ainakin se toimii mun kroppaan. Mä halusin myös kertoa sulle, että mä ymmärrän, minkä takia sä joit. Kyllä mullekin nyt on väliin maistunut, kun on ollut vähän sydänsuruja. Mutta se vaan kostautuu sit seuraavana päivänä. No joo, huomattua. Et todellakaan mieli dokaa uudestaan ihan heti. Mutta vielä kun Tuukkakin ymmärtäisi. Tuo oli vaan toi yksi kerta. Kyllähän se nyt tietää, ettei mulla tapana roikkuu tuolla pussikaljan kanssa. Tiedätkö, minkä takia se reagoi niin vahvasti? No, mitäs luulet? Se, mitä me jouduttiin pentuna todistaa, ei todellakaan ollut mitään kivaa katteltavaa. Tuukka on sen jälkeen inhannut kaikki kännisiä ihmisiä. Mistä sä puhut? Siis eikö se ole kertonut sulle? Mä luulen, että umpi rakastuneen kerrotaan toisille kaikki.